Bö! Tällä viikolla ajellaan taas PYD-siilillä, mutta tällä kertaa U-mallilla eli Seal Ulla. Tai ehkä se suomalaisessa suussa vääntyy mieluummin sialuksi tai sieluksi. Sielu. Yleensä mulla on ollut sellainen pieni ongelma vähän näissä autoissa, että nämä alkaa olla kaikki niin tasaisen hyviä, ettei ole oikeastaan mitään sellaista kovin kriittistä sanottavaa. Mutta nyt tästä PYD Seal Usta, niin tästä on kyllä vähän myöskin kriittistä sanottavaa. Mä oikeastaan niin kun, tietenkin isossa kuvassa, niin mä haluaisin, että kaikki sähköautot on tosi hyviä, mutta kyllähän näissä nyt kuitenkin eroja vähän on. Ja nyt tässä Seal Ussa, niin tässä on selvästi huomattu muutama juttu. Vakuutukset kesäautoille, käyttöautoille, lapsille, kodille ja kaikille muulle tärkeälle osoitteesta pohjantähti.fi/Keski-Suomi. Hei! Tervetuloa Electric Weekendin näyttelypäivään! 3. päivä elokuuta lauantaina täällä Voikosken automuseon pihassa koeajettavissa sähköautoja, sähköveneitä, sähkömoottorikelkkoja. No, sitä ei voi kyllä koeajaa. Tsekkaa lisätiedot meidän Facebook-sivulta Electric Weekend. Lähdetään nyt taas ensin tästä ulkonäöstä liikkeelle, joka on kyllä taas selvästi niin kuin parhaita puolia tässä autossa. Niin kuin oli siinä sedan siilissäkin, niin tämähän on aika näyttävän näköinen peli. Tässä on hyvin samanlaista keulamuotoa tietysti kuin siinä sedanissakin. Tietysti kun tämä on SUV-malli, niin sitten tämä on vaan niin kuin korotettu. Ja varsinaisesti tässä nyt ei ole mitään sellaista katseenvangitsijaa, mutta ehkä toi keula nyt on sellainen. Siinä on taas jotain Porsche-maisia piirteitä. Ehkä vähän sellaista makania löytyy siitä, tai Porsche-tietäjät sitten näkee paremmin mitä malleja siinä voisi olla. Ja sitten takana on aika paljon kans taas pieniä featureita, mutta ei mitenkään häiritsevästi. Ja no, kylkilinja nyt on ihan tyylikäs, mutta ei siinäkään nyt varsinaisesti mitään sellaista poikkeuksellisen mieliinpainuvaa ole. Et ei myöskään ärsytä varmasti ketään, että tää on sillä lailla hyvin. Mun mielestä aika neutraali tää designi, mutta kuitenkin tyylikäs. Et kyllä tässä mun mielestä ulkopuolessakin on ripaus sellaista luksusta. No sitten kun tullaan tänne sisälle, niin no tietysti tää on nyt aika pitkälle samannäköinen tää käyttöliittymä, tai onkin sama käyttöliittymä kuin siinä sedan siilissä, ja tämähän on todella hyvä iso näyttö taas, ja tää on taas tää kääntyvä malli, eli tästä saa käännettyä pysty- ja vaaka-asentoa tämän näytön, jos niin haluaa, ja sitten löytyy myöskin tuulilasinäyttö eli hoodie, joka toimii hyvin ja on selkeä, ja joskus näkee vähän sellaisia suttuisia hudeja, mutta tää on kyllä tosi selkeä. Ja kuskille on ihan perinteinen oma mittaristo tossa. Niin kuin sanoin sen sedan siilin osallakin, niin on kyllä aika tyylikästä jo tää grafiikka, että ei sillä paljon enää häpeä näille saksalaisille tai eurooppalaisille käyttöliittymäsuunnittelijoille. Ja keskikonsoli on aika massiivinen, tässä on ajosuunnan valitsin ja sitten tässä on näitä pikavalintoja, nyt voi regenerointia säätää, myös ajomoodit löytyy, sitten voi laittaa ton auto holdiin ja ilmastoinnillekin löytyy muutama tollanen pikavalinta. Ja ohjauspyörästä löytyy sitten nämä perinteiset vakionopeussäätimen ja radion multimedian ohjauslaitteet ja ihan perinteiset viikset. Et sillä niinku helppo tulla tähän autoon taas, koska nämä on hyvin perinteiset tää käyttöliittymä kuljettajalle. No ehkä nyt sitten ensimmäinen kritiikin aihe kohdistuu nyt tähän kaistallapitoavustimeen, siis joka pitäisi pitää auto kaistaviivojen keskellä, että kuljettajan ei tarvitse niin paljon ohjailla sitten itse, kun hän pysyy valppaana. Niin se on mulla yhden kerran tässä parin päivän aikana onnistunut menee moottoritiellä päälle. Muuten se niin kun näkyy, että se on aktiivinen, mutta se ei aktivoidu. Ja tää on nyt sitten vähän ikävää, koska nyt on parhaat kelit vuodessa ja se ei nyt sitten toimi oikeastaan niin kuin ollenkaan. Ja sitten kun yhdistetään tähän toimimattomaan avustimeen vielä sitten tämä surullinen ohjaus, niin tämä ei olekaan enää niin mukava
matka-auto. Mutta nyt vielä palataan tähän sisätiloihin. Tila on siis aika runsaasti ja löytyy myöskin nyt kuskille hyvät penkin säädöt. Etureuna säätyy ihan kunnolla ylös, että meikäläinenkin saa hyvän ajoasennon. Tässä ei ole kyllä oikeastaan juuri nimeksikään tätä sivutukea, että tää on kyllä aikamoinen sohva nämä etupenkit. Mutta muuten niinku ergonomia on kohdalla, että tässä on kyllä aika lepposa istuskella. Tietysti taas penkin etureuna saisi olla muutaman sentin pidempi. Ja takapenkilläkin kävin nopeasti istahtamassa ja sielläkin on niinku asiat ihan kunnossa, että siellä on hyvin tilaa ja lattia on tasainen ja 5 aikuisellekin voisi jopa melkein sanoa, että sinne mahtuu. Tavaratilassa on 425 litraa tilavuutta ja ihan tollanen passelikokoinen. Pikkusen löytyy sieltä lattian alta sitten vielä lisää tilaa. Mutta sitten mistä tulee paha miinus on toi frankki, tai no frankkia ei ole. Mutta kun kurkistaa tonne etupellin alle, niin siellä olisi ihan valtavasti tilaa sille frankille. Siinä saisi niinku 50 litraa vähintään sitä, kun sen fiksusti käyttäisi. Mutta nyt on valittu sitten, ettei sitä käytetä. Se on vähän outo juttu tässä. Ei kuitenkaan ole niinku mitenkään luokkansa suurimmasta päästä toi tavaratila, siis peräkontti, niin hyvinkin olisi voinut nyt käyttää hyväksi ton frankkitilan sitten tuolta, niin olisi saanut vähän kilpailukykyisemmät tavarankuljetustilat. No sitten tekniikkapuolesta tässä on se hyvin luokkaa tyypillinen 200 hevosvoimaa ja nyt tää on etuvetonen tää auto. Ja tätä on 2 akkukoolla, toinen taisi olla 72 kilowattituntia ja sitten isompi on 87 kilowattituntia. Ja sitten latausnopeudet menee myös niin, että pienemmässä on 115 kilowattia ja isommassa 140. Ja tossa kävikin vähän lataamassa Kempoverilla ja sehän näytti kyllä aika lailla sellaista 130, vaikka akku oli reilusti yli puolilla. Eli latausnopeus tuntuisi olevan ihan hyvä mallilla ja siinä puolessa tunnissa se kyllä sitten täyttyy isommalla tai pienemmälläkin akulla. Ja nyt pieni huomautus, täältä ei löydy nyt käyttöliittymästä akun esilämmitystä, mutta maahantuoja kertoi, että se löytyy jo puhelinäpistä, eli akun esilämmitys on varmaan myös tulossa sitten tähän käyttöliittymään ja se on hyvä juttu tietysti, koska sitten talvellakin ne latausnopeudet on kohtuulliset. Katsotaan, kulutus on nyt ollut viimeisen 50 kilometrin matkalla 17,8, mutta viimeinen 50 kilometriä on ollut nyt mulla tässä tällaista lähiliikennettä 80 ajoa, eli siinä se pyörii sitten 80 keskinopeudella. Tässä on näköjään pitkän keskivälin keskikulutus 19,9 ja siinä on sitten varmaan aika monenlaista tietä ollut, että siinä näkyy sitten paremmin se tyypillinen keskikulutus. Ja tuossa motorilla niin se vaihteli siinä 21 ja 25 välillä riippuen vähän tuulen suunnasta, että oliko myötä vai vastatuuli. Nyt on ollut kyllä hyvät kelit, ettei ole pahemmin sadellut. No sitten tästä ajettavuudesta, joka nyt on sitten ehkä tämän auton se heikko puoli. Ja nyt nimenomaan tämä ohjaus. Niin tää on niinku, ensinnäkin niin tää on niinku aivan tunnoton tää ohjaus. Ei ole minkäänlaista tuntumaa tuohon tiehen, mutta tää on myös toisaalta hyvin mukava. Siis tämä koko alusta on hyvin pehmeä ja sellainen mukavuuspainotteinen. Ja aina mä valitan noista matalaprofiilisista renkaista, niin nyt on korkeaprofiiliset Michelinin renkaat, mutta tuli taas sellaista vetelyä noista renkaista. Ja mä melkein veikkaan, että se tulee nyt näistä Michelinin renkaista. No Michelin on ranskalainen merkki ja he mieluummin tykkää tällaisesta miellyttävästä pehmeästä kyydistä. Ja sellainen lilluva tää rengas tuntuisi olevankin. Että tossa kun ekan kerran lähdin moottoritien rampista tällä autolla, niin melkein säikähdin, että onko tässä jotain vikaa, kun siinä rampissa oli pienet urat ja mulla oli ratti käännetty hieman oikealle ja auto lähti silti vasemmalle. Mä olin, että nyt tästä on jotain niinku irti tästä autosta, jotain tukivarsi on varmaan irti tai jotain, koska tää lähti ihan mihin sattuu. No sit mä jatkoin siinä motorilla tietysti, niin
siinä oli jonkunlaiset urat siinä moottoritiessä, niin se haki kyllä niitä uria niin kuin ihan mahdottomasti. Että aika rasittava ajaa, ja vaikka oli sitten kun oli parempaa moottoritietä, niin sielläkin sellaista pientä ohjausliikettä täytyy tehdä koko ajan, koska ilmeisesti tämä on mun arvaus, että tuo renkaan runko on niin löysä, että sitten kun tulee vähänkin tuulta ja epätasaisuutta, niin sitten se menee vähän mihin sattuu. Mutta voi olla tietysti joku muukin yksilövika ja varmaan maahantuoja sitten tsekkaa tämän auton ohjauskulmat. Mutta se ohjaus on ollut kyllä, niin kuin tää on tosi ärsyttävä vielä, kun se ei toimi se kaistallapitoavustin, niin sitten tätä joutuu reilummin ohjaamaan tai oikeastaan koko ajan sellaista pientä ohjausliikettä tekemään suorallakin tiellä. Tää ei ole kyllä mikään nautinnollinen matka-auto nyt näillä asetuksilla ja ohjelmistoilla. Sitten taas kaupungissa ajoin tuolla ihan Mukulakivi teitäkin Helsingin keskustassa ja siellä oli hyvä. Oli nimittäin todella miellyttävän pehmeä ja myös hiljainen. Ja myös ehkä kuuluu tässä tällaisessa 80 nopeudessakin, niin tää on aika hiljainen auto, että siitä kyllä tulee hyvät pisteet. Verrattuna nyt niihin matalaprofiilirenkaisiin, niin sitten saadaan vähän tätä mukavuutta sitten vastineeksi. Mutta ei tää kyllä mikään semmonen ajajan auto ole, että ei kovin dynaamiseen ajoon, ei houkuttele millään tavalla. Ei tietysti myöskään sitten tää etuveto, että tää on myöskin vetelee aika paljon sitten kiihdyttäessä tietysti vielä näiden kaikkien muiden ohjaushaasteiden lisäksi, niin kun on etuvetoinen ja 200 hevosvoimaa, niin sitten siinä joutuu rengas- ja tukivarret koville. No sitten katsotaan hintapuolta, ja hinta alkaa tuosta reilusta 43 500. Tuossa perusversiossa siinä on sitten se pienempi akku ja vähän pienemmät lataustehot. Ja varusteita on sitten selvästi vähemmän. Että tämä varustelupuolihan tässä niin kuin on aika kohdallaan. Nyt tää on tää parempi design-versio. Tässä on kattoluukku, tää on siis ihan luukku. Ei pelkästään ikkuna, vaan luukku, mikä on harvinaista herkkua. Löytyy tuuletetut penkit, joita kyllä suosittelen, että tämän keinonahkaisen jakkaran kanssa niin toi tuuletus tonne selkään ja takapuoleen, niin se on kyllä ihan tervetullut tälleen kesäkuumilla. Ja sitten tämä parempi versio oli 46 990, mutta se on edelleen se etuveto. Ja tästä ei ole nyt nelivetoa sähköisenä tulossakaan, että hybridinä on sitten ilmeisesti neliveto mahdollisesti tulossa. Eli sitten siinä on taka-akselilla sähkömoottori ja edessä polttomoottori. Mitäs nyt sitten muuta tällä hinnalla saisi, jos 43 000? Tää on kuitenkin aika kookas auto, vaikka tavaratilat nyt ei ole mitenkään loistavat, että jopa luokkaa pienemmissä autoissa saattaa olla literallisesti enemmän peräkonttia kuin tässä. Mutta kyllä tässä sellaista luksuksen henkeä on selvästi enemmän sitten, ja pehmeä hyvä kyyti, ainakin niille, joiden ei tarvitse ohjata, eli kyydissä olijoille, niin varmaan ihan kiva kyyti, että munasarjat ei tämän auton kyydissä irtoile. Tää on enemmän tämmönen ranskalainen pehmeys nyt kiinalaisella twistillä. Ja yksi hyvä puolihan näissä on tietysti näissä kiinalaisissa aina se, että näissä on pitkät takuut. Tässäkin on yleistakuu 6 vuotta, 150 000 kilometriä ja tietysti akkutakuut 8 vuotta ja 200 000 kilometriä, niin se on ihan reipas, mutta sitten taas huoltoväli on 1 vuosi tai 20 000 kilometriä ja se nyt ei sitten tietysti ehkä ole kauhean hyvä juttu, jos se on pienempi se huoltoväli kuin polttomoottoriautoissa, niin se tuntuu kyllä vähän oudolle. Ja suomalaisille tietysti tärkeä juttu on vetokoukku. Tähän saa vetokoukun ja jarrullisen kärryn maksimipaino 1300 kg, eli sekin puoli on niin kuin ihan kondiksessa. Ja kiihtyvyys on aika vaatimaton, sillä pienempi akkusella pikkusen parempi, mutta
yli 9 sekuntia, 9,3 on se parempi kiihtyvyys sillä pienemmällä akulla. Ja sitten tosiaan siellä kaupungissa kun kävin ajelemassa, niin silloin se kulutus kyllä putosi sinne 15 nurkille nyt tällaisella kesäkuumalla. Eli se oli ihan kondiksessa se kulutuspuoli kaupungissa, että sitten sitä rangea tietysti löytyy sitten kesällä vähän enemmän. Että ei nyt semmonen ajajan auto, mutta jos tarvii sellaista miellyttävä pehmeätä kulkuneuvoa, niin siinä mielessä tää on sitten ihan passelilaite ja hinta on aika kohtuullinen. Mutta tietysti samalla hintaa varmaan alkaa saamaan sitten jo jotain takavetosta ID4kin tai Skoda Enyaqia. Ja hyvä puolihan tietysti näissä ajoavustin jutuissa on se, että se on vaan softaa ja PYD nyt on kuulopuheiden mukaan myös reagoi sitten aina nopeasti näihin löytyviin bugeihin, mitä saattaa sitten vielä asiakkaidenkin toimesta täältä huomata, niin sieltä on sitten aika nopeasti tullut päivityksiä autoihin, että asiat myös sitten korjaantuu nopeasti. Verrattuna nyt vaikka joihinkin saksalaismerkkeihin, joissa niin kuin kestää vuosia jonkun bugin korjaantuminen. Mutta kyllä mä silti suosittelisin, että kannattaa tää käydä kokeilemassa, jos ei muuta, niin ainakin vertailun vuoksi. Ja varmaan myöskin toi avustinjärjestelmät saadaan aika nopeasti päivitettyä uudempaan versioon, niin tässä on kuitenkin suht hyvät nämä keskimäärin nämä sähköauto-ominaisuudet, kulutus, latausnopeudet, akkukoot on aika sopivat. Niin sähköautona tässä nyt ei sinällään niin kuin varsinaisesti ole mitään suurta puutetta, mutta ehkä autona nyt tämä ajettavuus on se heikoin lenkki tässä pelissä. Mutta käy kommentoimassa, miltä sun silmää näyttää PYD Sielu. Ja käy tykkäämässä videosta ja käy myös tilaamassa kanava, koska mä näen, että taas on puolet, jotka ei ole tilannut, niin kattelee näitä videoita, niin käykääs klikkaamassa sitä tilaa-nappulaa, niin se helpottaa tämän kanavan toimintaa. Ja me palataan sitten seuraavalla sähköautovideolla. Bye bye!